3 Kuusamonilla Veikko Kuusa Tontalainen tuossa taustalla, mutta tässä Huolinen ja Mäki omien joukkueidensa akkurit lähestyvät Imatraa. Sieltä Iivo Niskanen, pystyykö tekemään tuohon nousun päälle eroa? Pystyy tekemään vähän joo. Urheilijat vastaan Puijo. Lähestyy. Maali suoralla joko Jimi Jänne, kun kaupan nopeisesta mitalista se tiivistyy viimeiseen 200 metriin. Siellä Risto-Matti Hakkola odottaa jo Lauri Lepistöään. Ja sitten Puijo ottaa tänään SM-bronssia. Iivo Niskanen ankkurina antaa lämpöön siihen Vapsen Ventaselle, joka hiihti erinomaisesti. Kyllä tuntuu hyvältä tuossa kisassa sitten. Ei tosta niinku Riston esityöstä niin voin olla viimeistelemään. Hienosti meni ja mites eilinen 20 voittaja, oliko sulla painako aamulla pohkessa? No yllättävän hyvin lähti tuohon. Mä olin suunnitellut, että kakkoskierroksella joo, siihen toi meidän joukkuejohtaja Asku Uudessa, mikä piti. No, miten teillä kausi tästä jatkuu? Tuolla on Kuopio, Suomen Cup on tulossa sitten kotimaan. Ja tässä parisprintin tulokset Jami Jänne Imatan urheilijat Puijo Riistoseura ykkösjoukkue. Maistuu tosi hyvältä ja kiva jakaa sitä Annen kanssa. Kiitos, ensinnäkin maistuu todella hyvältä. Huomenna olette kohteessa Amerikkaa ja osallistumaan tähän, mutta mulla oli tosi tärkeä päästä seuran väreistä hiihtämään ja saatiin vielä 3 joukkuetta mukaan kisaan, niin hieno päin uhit seurallekin. Yllätykö teitä, miten ylivoimaisia oli? Oikeastaan paukuttaa. No kyllä itse. On ollut vähän epävarmaa oloa, mutta on näin hyvä pari tässä käden kanssa hiihtää, niin mikä Minkälaista Annis oli oikein hiihtää yksin Vantaalaisessa maisemissa? No aivan fantastista ja yleisö. Näin on